pitkästä aikaa mun uudelle video. Nyt olisi kyseessä semmonen video, että minä autan Iidaa taas muutossa ja Iida osti tällä kertaa uutena kotina oma kotitalo. Eikös mennä sisään? Missä se Iida justiin luulaa? Hei Iida! Moi. Moi! Me saatiin justiin hänen sänky tänne sisälle. Paino muuten ihan helvetin paljon. Niin, ja se tuntuikin kädessä mun. No, munkin. Mäkin kuvailen tän just pätkiä omalle kanavalle. Joo, ja niin mäkin. Videot kuvaukseen. Mä jatkaisin tällaista loodan pesemistä. Ja täältä voi tulla ylläripylläreitä. No minä kuvailen täällä. Mä käyn sitten mun kanavalta katsomaan, mitä tuolla kaikkea kökköä on. Mitä tämä on? Tällaisia? No kutomapuikot. No, Laitat siihen tahon. täällä on vähän Miten se ruskea skraiva tuolla seinässä? Juu. Tuo. Tää helvetti. Iu. Toivottavasti täällä ei ole mitään räkäpapereita ollut. No en tiedä mitä. Hyi. Joo, no näyttäisi TV videolta lopputuloksen, miltä se näyttää. Mä sammutan oman kuvauksen. Hyi. Hyi. Minä se ihan noin ei halkea kohtaa. Hurraa, voi mukaan. Mitä mä nyt näin usattaa? Arvakkaa kuis näästii tämä. Nami. Nää. En mä ois halunnut välttämättä näkyä enempää. Mut harjatkin koko ajan. Nyt kaatuu roskos ja sitten tulee kato harjous. Mitä toi Iida tarkoittaa? Tuolla kouluun. Vähän siellä putsausta vielä. Hyi, kattokaa tätä yökin, jos näkyy. Hyi. Milloin se on viimeksi siivonnut se ihminen? En mä tiedä, se oli tosi vanha ihminen, niin en mä tiedä. Eikä silloin enää ollut voimia silleen semmoiseen suursiivoukseen, että se on sitten vaan siivonnut ne semmoiset alueet, mihin se on. Ja ne kohdat, missä meillä vähän kutisi paikat. Joo, meillä kutis heti kun me tultiin, kun otettiin, niin alettiin siivoamaan. Niin Kunnolla. hirveä pöly ilmassa. Ja Niin, hyi. Ja on kauhean kutina, silmiä kutitti, käsiä rauttia, joka paikkaa. Tuo on ruma tuo lamppu tuossa seinässä, mä haluan sen pois. Ehkä mieluummin pois näyttää niin vanhan aikaisin. Ei, mutta se on ruma. Mä en tykkää. Ja tuo lamppu lähtee tuolta katostakin. Tommonen. Se asukas on itse tehnyt sen joskus koulussa kuulemma. Ainakin niin se kertoo. Että mä en tiedä, haluaako se viedä sen sitten mukanaan, kun se on irrotettu. Pitääkö se laittaa jonnekin varastoon? Talteen vaan. Koska me Iida ajattelin mennä kauppaan. Hetken päästä. Kello on nyt 20:05. Mä vaan raskin loput tästä mun sängystä. Mä oon kuukauden nukkunut siinä pehmeässä kakkakökössä. Niin nyt on ihanaa, kun saa maata taas omalla vatjalla. Täällä vaan tekee tuunia nuorin ja tossa mahtaa palvelija. Onko mä? Et sä oot apulainen. Sä oot toinen yksin tekevä apulainen. No ei ole omakin täällä tehnyt. Tänään. Hyi. Juu. Mä tosta mun naamalle. Oh my god. Nyt on, niin kun mä aloitan tällaisen. Se oli Evelina, eikä minä. Aloita uusi pätkä, poistettu pätkä. Mitä mikä siinä? Mitäs paukuttelit? Sori tuosta äskeisestä. Mulla taas äsken tulee vähän sillainen ilmanpaosta. Niin. Nyt ajattelin vähän lakasta tätä lattia. On pikkusen roskaa.
mitä tuli noista loodista. Eiks niin, Iida? Iidakin täällä täytyy vähän kuvailla. Mä yritän katsoa löytää meidän rahojen arvon. Mä en tiedä mitä tästä tulee. Onko tää vähän outo video? Onko hauska hassu? En tiedä. I'm sorry. Sitten missä se oli Iidanen Mimmosa puhua miten se sanotaan? Mun suomen kieli on vähän huono. Iida, missä ne rikkalapiot oli? Keittiössä. Mä käyn hakemaan. Jope. Kiskasti. Haluatko polttaa? Se on ollut silloin uuni eteen alamme. Niin. Nyt mennään Tarin kanssa kauppaan jotakin osteskelemaan. Tehdäänkö me vielä esittely tänään, jos me ostetaan jotain kaupassa? Varmaan. Tehdäänkö me? Mutta ei kuvata enempää mitään, ettei kukaan saa haisua mistä talo on. Niin. Siellä kurkkiskelee tonttu. Tonttu kurkki jo ikkunasta, kato. Suomessa on hyvät perusteet sallia suden metsästys tulevana talvena. Nyt on palattu kaupolta ja nyt me täällä etistellään niinku... Mistä tulee keittiöön valo? Niin. Mihin? Tästä tulee eteeseen. Tuosta. Joo. Mistä tulee keittiö? Niin, missä tää Täällä ei ole ovenluona missään. Kattaisinta. Oh my god. What the fuck? Pitää totutella vähän tähän taloon. Mä en osaa melkein puhua. Suomen kieli on vama oikeesti. Vaikka itse on Täällä on suomen. Löytykö? Tuosta tulee Juhu! tohon. Mistä tuo menee päälle? En mä tiedä. Meidän turhaa vähän rupesin hurrailemaan, mutta eikö tää yksi valo jo vähän riitä? On, mutta missä siitä tulee valo? Ei oo tossa. Onko joku takana? En tiedä, koitan etsiä. Takaa ja vähän ettimessä. Huomaatteko jossain? Seuraa tota. Ei te pysty seuraamaan tuota johtoa. Mä ajattelin, että jos seuraisi katon Jos se valon juttu menee tuosta ehkä mä löydän sen tuonne. täällä asussa. Onko se tuolla? Ei. Tuolla vai? Ihan kuin johto menee sinne. Vai onko se tuon jutu, mikä lämpö, kylmä, pumppun tai mikä toi on? Niin. Mutta mitä ihmettä? Siinä Iida vähän siivoile. Ei arvakkaas mikä löytyi ja mistä. Mysteeri ratkaistu. Oh my god. Tätä ehkä pitää vähän pyyhkiä, mutta... Oh my god, kattokaa valon sytty. Tuli valonloiste. Ei kun taas menoksia. Onko tää Iida toi valokuulute? Tulee liiketunnisti vähän päälle. Oh. Nyt mennään meidän kotiin. Tai oikeastaan niin kuin missä mä nyt asun. Ja huomenna ehkä jatkuuko tämä. Joo, sit kun mä pääsin töistä. Joo, ja minä. Nyt on seuraava päivä, mutta hommat jatkuu. Evellä oli vähän terveysongelmia, sillä oli eilen huono olla ja tänään vähän kuumetta, mutta hommat jatkuu. Niin, ja nyt käydään hakemaan. Koska se itse haluaa väkisin olla mukana. Ja nyt mennään tyhjäämään autosta ne tavarat, mikä eilen jäi purkamatta. Niin.
Tuotiin pesukone, sohva ja työkaverilta ostettu lipasta tänne. Ja mä sain Iidalta tämmöisen hienon. Joo, ja Jos näkyy. Oho. no tämmönen hologrammi juttu. Ja se pesukone paino ihan sikana. Niin. Me mennään nyt ulos. Nyt ollaan nämä tavarat saatu sisälle ja me ehkä ruvetaan näitä purkamaan tai tehdään tuota keittiöä tai jotakin. Mitä sitten Iira keksiikään? Se nähdään sitten. Se on niin pitkä se tekee. Mitä tämä? Tässä ei klappi pois vaan. Mitä tuo? Nyt Eve kantaa ton pöydän vekka. Sinne makkariin, missä on kaikkea romua. Ai tuo toinen. Niin. Täällä on vähän tätä juttua. Mihinköhän mä nojatuolit laittaisin? Pitäisi kielletä täältä. Varmaan viedä sinne nekin. No, nyt siirretään kukkia. Nyt siirretään näitä kukkia pois ikkunalaudalta, että saadaan pestä täällä paikkoja. Entä nuo penkit pitikö vielä? Joo, mahtuu. Siis väli voi, onko se oven väli vähän semmonen? Pitääkö päästä katsoa? Nopea. Täällä on tällaiset tuolin päällysryijyt. Äiti haluaa nää. Mä en halua. On aika upeat. Mutta tuo pöydän allakin on matto. Paljonko ihmisellä on ollut mattoja? En mä tiedä. Ja toi on hirveä kasa tuollakin etelässä. Niin joo. Kuinka monta laskettiin, kun me meni itse? Ei. Onko täällä jotain varmaan tuhansia? Se on vienyt mattoja mukanaankin. Ne lähtee tuolit. Kyllä. Tää. Nyt Iira ottaa sieltä verhoja ja mä vien siis tonne etäseen siis. Ei lähde tämän päin kukkiin. Oho. Siitä tulee kallis lasku. Tää saa jäädä. Mikä johtuu tämäkin on, mikä tässä on? Joku menee onkin seinän sisään. En tiedä mikä. Onko nekin ihan kysymysmerkkejä, että mitä ihmettä on? Tossa on se eilinen, mitä me etittiin, että missä se pisto. Ja Iida taas vie Nämä kukat lähtee äidille, koska mä voin olla samassa tilassa kasvien kanssa. Koska ne levittää semmoista omaa siikepölyä saman pölyä. Niin. Kuka katsoo? Ja sieltä asetaan pöydän. Ei ole kunnolla veikata. Ei ole kunnolla. Täällä on taas Hyötin purkat. Voi eikä olla. No, siis näyttää. Iya. Siitä näyttää. Katso, kamera oli nähty. Vakku vettä kone. Tuossa on taas vakku. Tässä on ainoat tarrat, mitä voi enää käyttää, kun on voimassa nämä kaksi. Mä en tiedä, on poliisin numero, on poliisin sanasta.
Ei saa tukata. Asetin sen varton päiväksi. Ei saa tukata. On keskellä, mutta täällä on ihan reunussa. Mutta katsotaan, meneekö tää mun taidolla tuonne lavualle. Mä en saa. Eli mä oon paskaheittäjä. No on nykynuori, kun jos joku pelaa Mitä tuo koripalloa. on hellan takana joku muovipussi tuolla lattialla? Kiskasti. Koska. Heitäkö ne unia? Tuli tämä samalla pois. Täällä on tämmönen pöytäliina tässä pöydässä. Mä otin pois, kun mä tykkään siitä. Tonne. Mut pitää kysyä, että haluuko äiti sen voida tuoda sen. Joo. En tiedä, tuleeko kovin paljon tähän videoon samaan. Kun tää on tällaista Anna tuo hanska. varmaan tylsää arkea. En mä tiedä, onko tää tylsää arkea, mutta mitä sitten? Lukas oli jättänyt tämmöisen lintusen tuohon ikkunankin, että kai tää on ollut joku koriste. Miksi tää näyttää Ira aika sumealta tää kuva? Mä tiedän, mutta Mä yritän vähän saada tänne, ettei sumeennu. Nyt näkyy. hei hei. Tirppa. Hyvä pölyä. Tääkin ihan valuu jotakin pölyä rapispöydällä. Maskinaan mä ruvetaan tonkin kaikki kakkoja kaapista. Iiu. I've come so far away from home. There's no way I'm turning back now. My destination is unknown, so I'll keep pushing, never slow down. A big blue sky, a pocket of dreams, a head full of hopes, possibilities. I'm taking a chance to reach for the stars, for the stars. If I fall, then I'll get back up, try again, come back stronger. No walls they build can stop me now. Me kuvataan myöhemmin vähän lisää pätkiä, kun ollaan edistytty ja näytetään sitten semmoisesta kasasta, mitä kaikkea paskaa löytyy ja mitä jätettiin säästöön. Eli tässä pöydällä on nyt kaikki nämä, mitä säilytetään. Täällä on muutama tämmöinen vanha juttu, niin kuin noikin liisteripaketit, nyt mä vien porukoille, koska ne on vanhaa. Täällä on kaikki vanhoja tulitikkuaskeja ja sulakejuttuja ja lampua ja muuta. Ikkuna-avauskahvoja ja kaikkea. Mut katsokaapas sitten tuota paskakasaa tuolla lattialla, mikä lähtee pois. Pylleri. Me löydettiin kaikki aarteet, mitä me ollaan aina haluttu. Ai tällainen, että se voiko tähän... Mut siis siellä on mun Tonossa. harjoja ja siivousvälineitä siellä seassa, mutta aika lailla on tämmöstä niinku shaibaa, mikä lähtee suoraan Nevadaan. En oo käyttämässä. Hyvin. Tän kattilan mä voin yrittää pelastaa, tää ei oo mitenkään mahdottoman pahassa kunnossa. Niin vähän huoltamalla. Siitä saa vielä käyttökelpoisen. Joo. Tehdäänkö me tänään vielä jotakin? Mä en tiedä. Arvatkaa mitä? Nää on ne, mitä me ollaan aina haluttu. Kasa kakkaa. Niin. Ja kakalla tarkoitettiin siis roskia, joita tuossa maassa oli. Aarteiden orre. Ja nyt me lähdetään pois, jatkuu huomenna. Joo. Heippa. Heippa. Pum. Ette ikinä arva, mitä tapahtui. Tultiin ulko-ovesta ulos ja täällä oli pilkkopimeetä. No. Elina oli silleen hui! Astui tasanteelta, portaiden ylätasanteelta ensimmäisen askelman ekalle portaalle. Se sanoi hui! Ja sitten seuraava askel olikin, kun kuului töms maasta. Se lensi pitkän matkaa tuonne hietikkoon vittu maahan. En tiedä, tuliko mitä tähän käteen, mutta sitten jalkaa vielä. En ole kattonut vielä. Se vaan nauroja tuolla ja sanoi, että au sattuu. No vittu ihan tosi. Mä nauran vaan siinä. Onko mä ihan seannut, kun mä nauran itselleni, kun sattuu. En tiedä. Enkä mitä itke. Jumalauta. Tänään on 4. päivä. Eilen mä en
kerennyt niinku tulemaan, kun oli omia sellaisia menoja. Nyt tehdään tämmöistä varaston siivousta. Täällä yläkerrassa. Niin. Täällä on löytynyt aika yllätyksiä. Mikä tuo ääni on, mikä kuuluu välillä? En mä tiedä. Kuuluuko sinne? Ei se nyt kuulu. Täällä talosta ei todellakaan löydy lehtiä, Iida. Ei todellakaan. Nyt se näyttää vähän tämmöiseltä. Iida tulee kaivelemaan tuollaista pahviloota. Näyttää tätä tyroksia, missä se on pehmustettu tuolla käynnissä. Ei ihme, kun se tuntuu vähän, että ei paina, mutta silti tuntuu, niin kuin olisi jotakin. Nyt täällä on isoja pahvilaitoita. Mitä ovesta? What the fuck? Mitä ihmestä? Nyt on kamera päällä. Nyt näyttää tältä tää tavaran määrä, mitä me ollaan revitty ulos. Miten nämä on mahtunut nämä isot laatikot noin pienestä ovesta sisään sinne? Täällä liikkuu, kato, pölyä näkyy tässä videolla ihan. Niin, onneksi on maski. Niin. Mutta me nyt ajateltiin, että me viedään kaikki tämä romu suoraan pihalle ja maanantaina ne lähtee asemalle. Ja sitten näettekö, nyt on vähän puhtaampi. Täällä on pikkusen vähän lentää tätä pölyä, kun huomataan. Tai jotakin tämmöistä vielä. Sitten tämmöistä. Puu, mikä täällä lähtee ehkä puukiina. Täällä vähän lähtee tämmönen puu tästä kattopuun. Tämmöstä. Nice. Kiva. Miten mä täältä nyt pääsen pois, Iida? Kiva. Miten täältä päästään pois? Täällä on siirtää näitä tavaroita. Niin. Sano, mitä mun tekis mieli sanoa, että mitä tää on. Täyttää P-läkö alkavaako? Tänne päästään. Ai tälleen, Iida. Me tarkoitettiin P-lä parasta. Joo, työnnä sitä laukkuu tänne. Nyt rupeaa pikkuhiljaa tie vapautumaan. Onkohan tää vihdoin? Tää on ainakin lukos. Mitäs sieltä voi löytyä? Täältä löytyy monta rullaa, ihan muovit kiinni olevaa tämmöstä Hienoa tapettia. ihan ok näköistä tapettiin, niin voisi ne karseimmat tapetit enshätään korvata näillä. Vähän tarkempaan tarkisteluun nämä Nämä kaikki, mitkä on vaurioitu. Niistä voi saada sen makuuhuoneen seinän, tai siis tulevan olohuoneen seinän korjattu, kun se on ihan hirveä se kulunut tapetti siellä. Niin. Niin enshätään näillä korjata se. Eikö se ole joku läikkä seinässä? Joo, kulunut läikkä. Semmoinen, että on kulunut pois. Mun pitää katsoa tarkkaan, ettei ole Mitä tuossa vaurioitunut. puisessa laatikossa? Roskaa, mikä toi? Joku ukkeli. Mikä ukkeli siinä on? Joku tämmönen. Ihana. Mitäs tämä on? Tekee joku hyvin mielenkiintoinen rehu. Nami. Joku lyhkä. Nami. Miten me päästään täältä alas? Mutta tää on hieno tää laatikko. Mä voisin yrittää vähän entisöidä ja kunnostaa ja puhdistaa tätä. Tää on hieno. Mitä seuraavaksi me tehdään? Pitäis saada tätä tavaraa liikkeelle. Tää oli vissiin joku pöydän kanssa, missä on joku laatikko. Niin, tarvitaanko me, heitetäänkö vaikka pois? Katsotaan sitä kohtaa. Meidän pitää mennä vaan nyt seuraavaksi siivota nää. Joo. Mitä sotkettiin? Koita pääsessä kautta. Vettä potkit portaita pitkin alas, niin sinne on etäselästi nuo pienet laatikot, mitä tuo portaan kosa. No, jos sahti menee alas, niin menee. Joo, totta kai.
Ja tässä sitten romujen ulossaamisen jälkeen vielä hiekkaa ja pölyä ja muuta roskaa tuosta lattialta vähän haroilen tuossa noin, että hyvää jälkeä tulee. Ja maskit on meillä pölyn takia. Nyt se näyttää tältä. Ensimmäinen kuorma välissä asema. Niin. Jees. Oho. Juppituu. Ja tätä on sitten paljon lisää. Joo, naama. Joo. Jee, me ollaan sisään. Nyt on jopa vähän hengittää. Voiko maskia vielä ottaa? Mä tiedän, että tuossa on aika paljon pölyä ilmeisesti. Mm. Nyt siis ruvetaan kantaa tuosta sohvaa tuonne jonnekin. Vai mennäänkö me tosta ovesta, Iida? Mennäänkö me tosta ovesta? Mut lämpö karkaa, Iida. Mitä toi Iida auttaa pölylle muuten? Niin. Tuo vessan olisi melkein olla auki. Mm. Mut me kannetaan tuo. Sieltä heitetään vaan vähän lisää. Eiks niin, Iida? Sieltä heitetään koko ajan vaan lisää. Ja lisää. Pois. Miten sä aiot, Iida, päästä sieltä? Se onkin mysteeri. Niin, mysteeri. Ai. Hän on melkein alhaalla. Pitää vaan saada hänet tie. Pelastaa minut. Joo. Älä vedä sitä kasaa, tää tulee kaikki sun päälle. Ah. Ja mun silmät. Toka hän on melkein alhaalla. Jee. Jee. Turvallisin keino potkia tavaraa istua. Niin. Näin paljon, joo. Potkimalla. Hyi, kun nää iljettävän näköisiä nää kaikki. Ei, onko? Mä oon. Hihi! Alhaalla! Niin. Tässä on vähän vielä romua, mä en uskalla kävellä päätä, että mulle meni Niin. Vähän pitää vielä siivota. Miten tää, Iida, on näin mahdollista, että sä oot jo näin alhaalla? Vittu, en tiedä, se on ei. Niin. Oh my god. No, portaat on vähän paskaset, mutta tulee olemaan vielä paskaset uudestaan. Oho. Me tullaan kyllä vielä sitten lopuksi lakaisemaan. En mä tiedä. Kannattaa varmaan lopuksi lakasta sitten, kun ollaan saanut yläkerta valmiiksi. Me lähdetään ja tullaan seuraavana päivänä taas. Joo. Uskallanko mä astua? Tämä on aika jännittävää, Iida.
Nyt on seuraava päivä ja nyt taas tuodaan kamoja. Viedään jonnekin tänne taas. Aiotaanko me Iida järjestellä tänään näitä? Jos me saadaan siitä. Mutta lähdetään nyt lisää kuormaa. Seuraavaksi nämä roskat menee niin kuin tuonne. Mutta toi vielä otetaan pois. Siellä vähän Iida kastelee jotakin puita tai kukkia. Tuossa lautasta alla. No kohta kastuu. Nyt me ruvetaan pyyhkimään näitä kaappeja ja nyt Iida pyyhkii tuollaista hellatapasta, mikä ikinä onkaan, mutta ruvetaan pyyhkiin näitä. Kaikki. Ja kaikki kaapit tästä menee niin kuin nyt vaihtoon, kun ne oli vähän Iida niin kuin mimmoset. Niin. Lähtee niitä yrittää peseä, kun on niin huonosti. Niin kuin hyötyy. Nyt me ruvetaan näitä seiniä pesee ja Iida tossa just vähän hinkkaa seiniä. Jep. Mä menen varmaan tonne pöydän alle hinkkaa seiniä. Nice. Nyt mennään taas siivoille yläkertaan seuraavaa huonetta tai mitä meinaat. Kiva taas, niin laitetaan varmuuden vuoksi taas maskit, koska siellä voi olla pölyä tai sitä mitä muuta siellä on hiekkaa. Ja varmaan lehtiä, mitä me ollaan aina haluttu. Niin. Mutta me karataan. Mä laitan vielä maski itsellekin, kun hän näyttää niin kuin olisi nokka tuossa. Me tosiaan saatiin nyt pyyhittyä kaikki nämä seinät. Kaappeja ei hyödyttänyt pyyhkiä, koska ne on ihan... Ja ne lähtee pois. Niin, voiko noita näyttää jo? Mitä? Noita kaappeja. No näyttää. Katsotaan, mä Ne on niin huonossa kunnossa, että ei ole mitään järkeä lähteä yrittää pestä. Tältä näyttää niin kuin nämä kaappi. Yläkaapit. Alakaapit on paremmassa kunnossa. Lisää tulee tästä. Otettiin hyllyt ja pois, kun ne oli ihan homeessa. Niin, ihan ne on ulkona. Ja sitä seuraava kaappi. Näkyykö kunnolla? En tiedä. Ehkä. Näytä ne alakaapit, ei niitä kaikkea tarvitse. Siellä on hiiren kakkaa, kun otettiin pohjalevyt pois. Joo, mun kannattaa joku varoitus laittaa jonnekin, että varoitus. Tästä voi löytyä Siellä on hiiren paskaa ja kaikkea. Mun pitää varmaan tehdä tähän silloin kun näytän näitä juttuja niin ihan alkuun, että Siellä on puita. niin, että ei kannata katsoa, jos on herkkä. Niin. Jostain lähteekö täällä, kun on näitä pölyäneitä, niin voi vähän, meillä on vähän tänne olo, että tukehutaan ja vähän tiukkaa kurkussa. Niin, koska toi home on aiheuttaa. Mulla on allerginen. Niin, home tai pöly. Mä oon allerginen pölylle ja homeelle ja mä mennään kurkkuturvota. Niin. Mut joo, nyt me lähdetään ylös. Joo, bye bye. Täältä saatu tähän vielä kerättiin ton verran noita täältä. Ja täällä on mun ja Josen aikaansaannesta ja sitten myös nyt Even kanssa kerättyä tavaraa. Nyt ja tuota vasta Tässä kyllä. on nämä, mitkä jää talteen. Tuo sängyllä ja tässä päällä. Ja tää tästä lähtee pois. Karkaa tuonne lootiin. Aika aivan. Niin. Ja nyt tätä me siivoillaan. Me tyhjättiin loppuun tuo komero, mitä Josen kanssa en saanut tyhjättyä, kun se ei halunnut mennä. Mitä ei niittävä siellä, ei se ollut mitään. Mikä siivotita? Niin. Mitä siinä on vika? Ei mitään. Ne on vaan niinku tullut pölyseksi sun muuta tuolla Eikö sanoa, että pitää olla komerossa. aika moneen asiaan kykenevä. Ne on vaan pölyyntynyt tuolla komerossa ja haisee vähän ummehtuneelta. Mä kykenisin olemaan vaikka joku hoitajakin, jos Mutta jos on vaikka jatketaan. Tässä on täytteitä. Eveltieltäkin vähän tämmönen kortti.
turhaa peitellä tunteitaan. Tämä on tämmöinen käyttämätön, kun ne kuitenkin huomataan. Sitten joku tämmöinen hevosvihko. Tää on varmaan rikki. Tää voi olla ihan hyvä tehdä. Mut joo, me nyt jatketaan ton hyllyn raivaamista. Nyt mennään tänne niinku varastoja vähän siivoimaan. Tuossa on niinku kissa. 2 kissaa. Nyt siis tämä taiotaan puhtaaksi. Alright, nyt pitää vaan nopeet siivoukset. Tai mitä Iira? Jotako meidän toi heittää pois? Vai, mitäs me tehdään? Mä yritän etsiä sitä isoa avainta siihen varastoon. Onko se piilo vai onko se ottanut sen mukaan? Tää on korkea. I'm sorry. Mitä ei mitään. Aiotaanko me etsiä aarteita? Mennäänkö me tänne puolelle? Tässä on lukko. Miksi? Varmaan nyt murtautuuko joku tänne oikeasti. Mutta kun minne se iso avain? Ei ole tietoa, ei ole hajua. Onko siellä salakoodi? Oh my god, Iira sai lukon auki. Aiotaanko tämä siivota? Minne vitussa se on se avain tähän ollut? Vähän sumeet, mutta yritän saada parhaani. Oliko täällä se ruohonreikkuri? Mutta meillä ei ole avainta tähän avaimen. Tuossa on Iiran hieno ruohonleikkuri. Onko täällä jossain se avain? Tääkin pitäisi jonain päin siivota vai siivotaanko nyt? Ei todellakaan. Vaikka mä olisin kato vähän innokas. Ehkä. OMG. Mitä sieltä löytyy? Tuossa on 6 kiuas, jos menee se toinen kiuas rikki. OMG. Jee, ne ollaan ulkona. OMG. Hyvää ruohikkua. Tarvitsisi löytää se avain. Nyt me lähdetään just valoisella päivällä, kun ennen me ollaan lähty vähän pimeällä. Joo, ja pitää löytää se ton keskivaraston avain. Niin, ennen kuin tehdään mitään. Tää ehkä jatkuu huomenna. Kiva. Juhu. Jippikoi. Nyt on 3 päivää myöhemmin ja nyt täällä puretaan tuollaista pöytää ja noita kaappeja. Ja mä unboxasin mun uuden tiskikoneen. Käykää katsoa Halin kanavalta. Yeah. Tässä on nuoli. Poista nämä ja käyttää vielä pitää poistaa. Tässä oli jotain muuta kysymyksiä. Aletaan viemään tällaisia puulot ja ulos Tadikaski, siis Iida. Tätäs mä laitan nopea hanskat ja sitten ruvetaan kantamaan.
Onpas kaunis perhonen tässä. Nyt Eve ottaa noista kaapinovista irti noita kahvoja, jos ne lähtee tuolla ruuvarilla. Mä en tiedä näistä yhtään mitään. Mä en ole lähteä. Onko ne ruumiiseleitä koossa? Sun pitää painaa sitä kahvaa samalla, kun sä ruuvaat, että se ei pyöri ympyrä. On ruumeille joku koko verran. Oo. Onko se liian pieni niin? Vai liian iso? Onko tää liian... Näettekö mun korjaustaudet? No se ei vissiin ole oikein kokoinen se ruuvimesseli, niin. Katois. Onko tää nyt sun mielestä oikein kokoinen? Onko tää sun mielestä oikein kokoinen, että ei mennä lähteä pyöriin? Niin. Tästä näkee mun kaikki koirat. Meillä ei oikein kokoista ruuveria. No, yritys hyvä. En korjaa. Kaappi on saatu purettua ton verran, että ovet on lähtenyt veksi. Niin. Tosi vähän pölyä löytyy. Noin. Kattokas, kuinka vähän tässä on pölyä. Niin. Iida. On vähän pölyä. Näin pölyallergikkona. Kiva. Niin. Nyt mä vien nopeeta tuonne ulos ennen kuin jotain täällä tapahtuu. Valuu jo vie jo. Taas jatkuu täällä siivoukset. Iida tuolla vilkuttajat. Joo, se on tuolla kanssa. Niin. Muikkuu. Mikä muikku? Kiva tää tavarakasa tässä lattialla. Niin no. Niin me raivataan tämä tuonne peräkärryyn. Ja sitten ehkä mennään seuraavaksi tuonne toiseen huoneeseen. Mä siirsin sen tonne tuon taulun Nyt on valmiina tämä. Saatiin just kannettua ne säkin tulossa peräkärryyn. Niin. Jee. Ja vietin ne vanhat pahvilaatikot. Niin tästä. Tässä oli silloin ne, muistatteko ne pahvio, jos ette nähnyt tässä videolla. Me muista mikä päivä se oli. Ei mitään haju, mutta siinä on vielä muuta tavaraa, mitä pistetään jonnekin säilöön. Niin. Nois. Ja sitten itsellekin tavaraa löytyy. Täällä on jotakin. Ja sitten tuollakin on. Näissä on niitä tölkin semmosia, niitä klipsejä. Ja sitten täälläkin on taida vaan hienoa. Mutta ensin kyllä haluan päästä. Ja tässä on pikkusellekin. Jos sä saa ottaa sen Näille kynät. itsellensä, jos haluaisit olisi. Minkä? Se lintukuvan. Jos sä haluat sen. Tämmönen. Mä en tiedä tarviinko mä sitä mihinkään, mutta voin mä Jos sen sä tarvii- ottaa. Jos et tarvii, niin anna edelleen. Oh my god, nyt friftaa ja kunnolla. Ihan kun mä olisin vetänyt jotain sieniä, että mulla tulee aivot ihan tili täyttää. Ihan kun tietää, mitä semmonen olo tarvii. Millä se olikin? No, vie sekin tuonne. Ei mun tarvii, jos sitä tarvii, niin anna edelleen. Mutta me mennään vaan nyt tonne seuraavaan kämppään. Joo. Tänne. No tää näyttää kaikista puhtaimmin. Niin hienolta. Tää on tämmönen vähän niinku vanhanaikainen nuorisohuone. Kyllä vähän uudistettu. Tässä on niinku, tää on niinku ehkä näistä olisi pölyttänyt. Niin. Niin. Sitten me mennään tonne. Kumpi näistä oli varasto? Tuo ovi taisi olla. Tuo. Oh. Toi ovi menee tonne toiseen huoneeseen, mistä tultiin. Kiva juttu. Ai toi on tommonen, tosta saa parisängyn tosta petarista. Niin mähän sanoin. Tosta hetäkkäsängystä. Nyt siis tuon pari. Katsotaan mitä sieltä löytyy. Eiks niin? Jee. Täältä näyttää tämän sisuus. Täällä on joulukuusi. Hei, nyt on joulu vielä, mutta ihan kohta on. Hei, täällä on joulukuusi. Onko? Vittu, Iida, sun ei tarvii hankkia kuusta. Muistatko se, mitä sä aina sanot? En. Näytän valoa siinä, mä haluan nähdä. Kato perkele. Hei, tää on semmonen tila, missä mäkin mahtuisin.
Tää on tämmönen salahuone. Tänne sä voit tunkea kaiken semmoisen, mikä ei mahdu tänne. Kato, onko niissä tyhjiä. No mä en äsken kattonut yhtään. Puolet noista, mä laitoin vai... Olisiko nyt tänne kaikki Kirjoitettu. Ei tästä tästä mennä. Kato miten hieno. Onko tää itse tehty vai? Häh? Katsotaan. Ei